Ja nyt jos mietitään, että no mitä ongelmaa Bitcoin ratkaisee, niin mä näen sen vastauksen siihen kysymykseen niin kuin kaikkein kriittisimpänä, jotta ymmärtää, että mikä sen Bitcoinin tehtävä on. Ja Bitcoinin niin kuin syvin niin kuin olemus, mitä niin kuin Satoshi Nakamoto yritti tavallaan kuvailla omissa kirjoituksissaan, oli se, että kerta toisensa jälkeen niin nämä luotettavat vastapuolet on osoittautunut epäluotettaviksi, eli niihin ei voi luottaa. Ja sen takia me tarvitaan järjestelmä, jossa luottamus on minimoitu. Luottamusta ei tietenkään täysin voi koskaan poistaa. Sun pitää luottaa esimerkiksi omaan itseesi. Ihan tämmöisiä filosofisia juttuja, että kukaan muu ei jossain ulkopuolella ohjaa sinua, vaan että sinä olet siinä ja minä itse teen päätöksiä. Ja se on nimenomaan, sanotaan se syvin olemus on vastata tähän niin kuin nykymaailman niin kuin rahan niin kuin syvimpään ongelmaan, minkä niin kuin Nakamoto näki, että fiat-järjestelmä, missä me tällä hetkellä eletään, niin on niin kuin kaikkien niin kuin merkittävimpien ongelmien niin kuin alku ja